Ui. Olisipa joku puujuttu, niin voisi piettää kiinni. Ei tarvitse pelätä, että se osuu sormeen. Tuosta vie vaikka alumiinia tuo kanssa. Mikä siitä pitää osua runkoon? Tämä tulppa. Joo. Sä näet tosta se valo, tosta ei se kipinää pistää. Mutta eihän se tuu sormeen se kipinä. Mitä on? Saanko panna lasin päähän, että näkee vai näkyykö se miten helpolla? Eihän se tuu sähköiskua, eihän se semmonen sähköiskua. Voihan tosta pitää jollain tongella tai jollakin pitää. Mutta onko se tonkikin semmonen? Pitäisi olla joku puinen juttu, niin ei tarvitse pelää sähköiskua. Mä ajattelin, että täällä voi tulla sähköiskua. Jos alkaa etsitään kipinöitä. Onko meillä mitään puisia jotakin juttuja? Mä mietin, millä sen sä pyssyt rungossa. Täältä ei välttämättä tuossa ota sitä. Tää on nyt mahdollisuusvälistä. Eikö se voi olla siinä välissä? No niin, olisiko sulla siinä? En tiedä. Saattaa karata sitten. Kokee. Nyt on avaamassa. Nyt mutta ei. Ei se tipahti! Kauheat bensahajut tuli. Reiästä varmaan. Se sen verran pärryyttää. Pystyykö sitä kokeilemaan? Onko se varma, että tästä? Tää on kyllä kumia. Kumihan ei pitäisi niinku sähköä johattaa. Pannaanko teippiä ja teipataan nämä tähän? Jesaria. Siinähän tuli se Opeli, mikä ei muusta ollenkaan kipinitä mistä teille tulpista. Tää sen verran, että ei välttämättä saa kiinni. No, katoot. Judi? Anteeksi, lähti käyntiin silläkin. Silläkin tulupala lähti käyntiin. Kolmella. Liikahti se ja tulee kipinä. Tulee kipinä ja liikahti se. Se ainakin on kunnossa. Kyllä se ainakin kipinöipi. Huhu. Se on kunnossa. Mä en tiedä, pitäisikö laittaa nuo entiset tulpat paikalle varmuuden vuoksi. Niin. Jos on ne vanhat tulpat, siis laittaisi. Joo, niin tälleen näkee nuo johot, onko ne kunnossa. Seuraava. Pannaan nyt kun ne kerta. Pitäisikö me laittaa nuo vanhat tulpat?
mulla on kerta nämä kaikki vanhoja. Tää on se kyllä polttanut tuo ihan hyvin, mutta voihan ne panna noin paikalle. Vaihetta. Nehän ei ollut kalliita, niitä voisi ottaa lisääkin tulppia. Hähkö vaiko? Joo, eihän nää ole. No, sä saat kiristää se. Mä pantaan tänne pakettamaan. Bla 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 bla. En pannu liian tiukalle. Se saat hienosäätää sitten. En pannu siis kiristänyt hampaat irvesen. Nytkö tämä pannaan kiinni vai pitääkö tää kiristää? Kiristää ja mietitään se kumminkin tulppa siihen paikalle. Laitapa siihen sitten se momentti siihen. Ei sitä olisi kakko, no niin. Sama homma sillä tuolla. Tuoli nousi tosta ylös. Milles tämä näyttää? Sekin on polttu. No niin, se päätä näyttää hyvältä. Judy? Täältä on musta. Mistä on musta? Aha, sieltä. No niin. Sekö se röpöttää? En. Onko lämmin? Joo. Ai, no se taitaa olla meidän viallinen. Onko tuonut märkäkin? Joo, se öljyjäktö on vuotamassa. No niin. Öljyä vuotamassa. Sekö se on meidän viallinen tuluppa? Kakkostuluppa vai onko tuo kolmonen? 1, 3, 2, 4. Mikä se on? Imuveto. Imuveto. Imuveto sylky. No, tääkin hajosi. Haaprasta. Ainetta. No niin, katot. Let's see. Otamapa lasi päähän, niin mä näen paremmin. Niin. Tulee sieltä kipinä. Sekin toimi, vaikka oli niin röppänä. No niin. Sekin toimisi. Laitetaanpa nyt kumminkin nämä entiset varat paikalle. Nämä on ihan puhtaat. No niin. Vanhat hyvät. Aina tänhän saa jo laittaa tonne reikääkin. Sehän saa jo laittaa. Otapa tuonut sitten tuosta. Mulla loppuu käsi kesken. Onko tää laitaan päällä? No se on päälläkin. Ja tarvitako? Vattikin oikosulkulle.
Nyt se on kyllä sun juttuja. No tuo hajosi tosta. Joo, se lähti. Kato tossa, oli kato palaan, kun lähtis palaanesta. Eikö se voi tuonne laittaa tuota? No. No voi, mutta pitää nyt enää pysyä. Tää poikki. Poikki se hommas. Pakki seuraavan tulokin. Emme osaa sanoa. Kaikki ne näyttää likaiselle vaikka kuinka katsoo. Joo, polttanut on nyt näyttää. Jos tulup ei saa jo vikaa, niin sitten me pitää alkaa ottaa nuo tuluppajohot ja alkaa katsoa ne sittenkö. Tän näkkiähän sen jos turppajohottaa on vikkaa. Se ei tule kipinää silloinkaan. Niin. Jos se läpi sitä anna jostakin tässä näkee pimiä. Taiko läpi? Pimiä. Silleen saa nyt. Ja me saatiin. Nyt ei mennä saada kovin. Saako tosta millä? Saanko me kohta näinkö mä yhtään, että kipineekö se? Nelin piiloon se. Niin kuin sitä tosta, mutta et sä saat ylöt. Saisiko tuosta niin se onnistuu tästä. Kyllä alkaa tärryttää, mutta katsotaan kerkeääkö se kipeä. Tuomapa lasi päähän, niin mä näen. Tulee kipinä. Huhu. Tää on hauskaa. Ainakin, että vaihdetaan näin varat, jossa niin kyllähän nekin pienet, mutta jos jossain lämpötilassa pettää, sitten tuo alkaa reistaalle. Niinpä. Tässä on ollut kirkkaamman näkyvät, että nuo vanhat tullut. Vanhat on paremmat kuin uudet. Nämä tulupat on kokenut kovia. No on vähän lämmennyt.
Tää on vähän löylistä tuo homma. Häh? Toinen pää siinä. Nyt se lähti irti kyllä. Mulla oli aivan semmonen, niin kuin siitä olisi näkynyt kipinä. Mutta se kerkesi tuosta nyt pyörähtää tuonne piiloon koko tulppa. Onhan se siinä. Totta. Ei täällä näe mitään. Nyt se on jumissa tuolla, joko se ei jotakin, tai sitten se ei toimi, tai sitten se ei sitä... Tääkin kato päin. Niin. Sekin on ihan lörppö. Sekö siinä on vikaa, kun se ei ota sitä oikein osumaan? Tää on niin kuuma, ettei pysty nyt tekemään. Niin lämpimiä, ne on ihan sormet ihan hellä. Pystyn enää mitään tekemään. Ne on ihan tässä sisältä. Tässä on pysyä. Ei se, onko se ollenkaan semmoinen... Se vika. Siitäkö se löytyy vika? Ainakin yksi vika. Niin. Onko se johto mennyt noin huonoksi? Vuotta pitää periaatteessa, kun saa tosta ja tosta. No siitä se pitäisi ottaa nyt, kun se vaan pysy siinä. On siellä, kyllä siellä kipinä iskee, siellä kipinä. On siellä kipinä. Joo, on siellä kipinä. Se on joku muu vika kuin tuluppavika. On tuo huono, kyllä tulikin tuo johto, mutta tuo se kipinässä. Onko sieltä?
Kipinä oli toi. Tuolla kyllä oli kaikki. Tuossa. Joo. Voi voi. Ei ainakaan siellä vittu. Ainakaan pitää. Mikäs? Mulla on nälkä, joko me laitetaan syömään, johon me kerettiin. Häh? No ei. Onko täällä sitten jossakin, kun mä epäilen tätä puolta. Täällä on ainakin hallakin, ainakin tämä on. Siellä on ainakin halkeama siellä. Mutta siellä on se ilmansuodatin tuolla. Joo, se vettää ton kautta. Periaatteessa tuo pitäisi vaikuttaa paljon. Se vettää tästä ilmaa tänne. Mä kokeilemaan. Painakin. Kautta se vetää niin suodattiin, että onko tässä jotakin. Ei tässä on vaan paljon putkilaa, tässä ei ole mitään. Toiset, tässä nyt ei saatu. Kannattaa käynnissä käyttää sitä. Tässä ei ole katsotaan. Voi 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 voi. Voi. Vesipumppu kolisee, mutta nakuttaako venttiilinostajakin? Vesipumppu kolisee, mutta se naputtaako venttiilinostajakin? Vähän se. Se kyllä panne kohdalla äänellä. Se kyllä pannee sillä äänellä, että siellä ei tarvitse olla enää tuo vesipumppua jäljelläkään. Tuo heiluk ja räpättää koko tuo juttu tuossa.
Tuo irti tuo pyörivä juttu. Se pyörii siinä ihan omia. Joo, vesipumppu tuolla. Se meidän pitäisi vaihtaa uuteen. Hoho, siinäpä sit on arpeet. Kipinä. Kokeilepa vielä. Kipinä on välissä, niin kipinä. Joo. Hän ottaa.